Olli, Olli, missä sä oot? Hei, täällä hyppäs taimeen. Äkkiä heittää. Mitä tapahtuu? Tuolla hyppäs taimeen. Oi hyvänen aika. Tässä on siimat sekä se kuin aamun ensimmäinen heitto ja... Tuohon heitä. Jaahas, heti tulee muitakin kalastajia katsomaan. Ohi meni kiven taakse, mutta katsotaan. Ei, ei aina ekalla heitolla, mutta toisella. Se meni siihen ihan viereen. Katsotaan, jos se siitä kiven takaa ottaa. Just siin. Sieltä. Nyt on komia kokoinen. Oi, että kato mikä taimen. Eikä mikään ihan pieni. Yes. Yes, mikä yes. Taimen. Huomenta. Mitähän se on toi taimenen koko ajan? Sitten voi saada kalastuslupaa toi. No, tuli aika äkkiä. No onko äiti lupa mukana? No äitinkin luvalla, mutta... Siin on. Mä ostin tammikuun eka päivä. Joo, mutta tää on vuodelta 104. Oi! Tää taitaa olla isoisän lupa. No hei, mulla on muuten kännykässä se. Eräluvista osti. Ai kato, se on ihan tätä päivää. Joo. No niin, toi isoisän lupa, niin passe vaikka... Mä pistän sen pois. Laatikko on niinku talteen sille. Saadaanko me nyt mennä vai onko... Katsotaanko vielä kalan mittaa? No niin, siin. Jussi, venytä sitä. Ai näin vai? Ei sitä mittaa. Kyllä se kuulee. Mitäs se on? Se on taimenen alamitta 60. Rasva evät leikattu, niin sen saa sitten pitää. Niin. Ja siitä pienemmät me olemme päästäneet pois. Niin. Lähdetäänkö syömään? Lähdetään syömään, mutta... Se on nälkäinen virkamies, niin ei muuta. Se alue, missä me kalastetaan, niin der min privat område. No men det är ju jävligt bra det. Okei, mycket bra också. Hei, tuu venemessuille. Täällä me sua odotellaan. Kalastusesityksiä altaalla 10.30, 12.30 ja pari esitystä venealtaalla. Kiitoksia virkavallalle. Kalastusluvat kuntoon. Alamitat pitkiksi ja sitten me nautitaan. Tervetuloa. Videolla on ollut taimenta ei vahingoitettu kuvauksissa. Suosimme tämän uhanalaisen lajin vapauttamista.